siinä tosissaankin Aleksio Kertakiekka, Niko Kuisma, Mitja Heine, Amanda Sallinen ja kumppanit siellä. Lähtö, jossa laatu korvaa määrän. Mä yritän just katsoa, eilen Amanda Sallinen oli siellä 25 A-finaalissa, eli nyt joutuu hakemaan täältä sitten vauhtia. Kuisma oli siellä 10, eli eilispäivä meni ihan hyvin, mutta nyt sitten haetaan vauhtia, katsotaan sitten. Nyt on nätisti nipussa taas tuolta, kun tullaan jo aika aikaisessa vaiheessa. Kolmehan näistä menee sitten A-finaaliin. Kyllä se näin on. Näin se on, ja nyt katsotaan, ketkä kolme sinne lähtee. Ensimmäisellä päästään menemään, ja nyt vähän jäi muuten tuohon kuoppiin tuossa lähdössä. Kuisma johdolla mennään, ja oi joo, ja sieltä tulee pientä vähän yritystä. Osumaa tulee. Yritystä tulee siellä. Ja yritystä, ei osumaa. Ja Haile ja Hallinen, Kainaa Tukeli, Wilberi Nieminen, Pauna lähtee rakentamaan omaa yritystä. Kuismako karkaa heti alussa siinä omille teilleen. Nyt tosissaan on silleen, että kolmen kärjen ei kannata mitään hölmöä tehdä. Niin paikka A-finaaliin aukeaa. Sitten taas neljäntenä oleva, niin haluaa ehdottomastikin olla kolmas. Tämä on nyt se tilanne, että eka, toka ja kolmas on ihan ok, neljäs ei ole. Ja tällä hetkellä kolmannen ja neljännen ero on niin pieni, että siellä on Heine päättänyt, että Sallinen tulee neljänneksi, hän tulee kolmanneksi. Katsotaan, Niko Kuisma kärjessä ottaa kellottaa nopeamman ajan siihen ja ottaa sellaisen hajuraan muihin, että tossa hän on tämän vajaan 6 minuuttia pääsee rauhasta nyt ajelemaan. Ailee, sitten sieltä tulee joku takaa tai ilmoittaudu mukaan tähän kärkitaisteluun. Tosissaan kolme ensimmäistä menee A-finaaliin. Heini on päättänyt, että hän on yhdessä niistä kolmesta ihan selkeästi, kun katsoo, miten hän sua tuota Sallista ahdistelee. Kuisma, Tukiainen, Sallinen, Heine. Siellä on kaikki tainnut olla eilen itse asiassa tuolla A-finaalissa. Vähän haettiin sieltä nyt jo äsken tuolla. Takana haetaanko uudestaan, nyt tullaan sisälle. Aika paljon jätettiin nyt kyllä liikaa ovea auki ehkä. En olisi jättänyt noin paljon, jos olisin tuossa toisena tullut. No niin. Kuisma, Tukiainen, Sallinen, Heine. Siinä neljä parasta. Joku näistä joutuu jättämään tämän homman kesken. Aha, sieltä tulee Tukiainen pieni virhe ja sieltä joutuu sitten. Siinä on Sallinen haluaa päästä toisessa, koska siellä on Heine, joka haluaa päästä kolmanneksi. Se ei ole tällä hetkellä, niin Sallisen paikka ei ole hirveän miellyttävä. Siinä on johonkin suuntaan mentävä. Sallisella on hyvä kyyti päällä tällä hetkellä siinä tuossa vihreä-punaisessa autossaan. Ja katsotaan, lähteekö kokeilemaan, ei lähde vielä yrittämään. Kuisma pääsee karkuun ja voi kiristellä nauhoja. Nyt lähti Sallinen taas ottamaan vähän eri linjaa tuohon, ei lähde ihan niin kaukaa hakemaan tuolta. Yleensä tässäkin hakee taas vähän tuommoista omaa paikkaa. Katsotaan, pelaako se Salliselle vai Heinelle tilaa. Ja nyt lähtee, nyt on taas. Heine katsoi muuten pääsuoralla tuossa äsken taakseen, tajusi sen, että nyt ei kaverit enää tähän kyytiin taida keretä, jos ajetaan hyvällä rytmillä. Siellä on tällä hetkellä Kainulainen takana ja täyttää hyvältä. Eli nyt Heine yrittää reppiä. Tuo on kauhean paikka olla tuossa neljäntenä tällä hetkellä nähdä, että kaveri vähän karkaa. Pari mutkaa ja sieltä Sallinen otti auton parin mitan. Eli nyt on Heinellä tärkeät muutama kierros. Nyt on sen tilanne, että jos Sallinen nyt hyökkää ja mokaa tässä vähän niin sanotusti, päästään Heineen vielä mukaan, niin itseluottamus palautuu, mutta nyt jos Sallinen... Joo, miksi toi Heine yhtäkkiä putosi tuolta, en ymmärrä. Hän oli niin nätisti mukana tuossa. Siinä tuli pari pientä virhettä ja se ei muuta tarvii. Ja nyt kun tässäkin näet vähän yliyrittää, menee auto vähän pitkäksi ja se tulee justiin toi... Sitten tulee yritystä liikaa. Väkisin sitä ei kiinni saa, se pitää ottaa joka mutkassa ihan vähän. Ei, ja toi hirveä tunne nyt sitten tuossa Heinelläkin, kun siinä tuli todella huono kierros, jäi sekunnin kilpakumppaneistaan tuossa noin. Ja nyt jos Sallinen tajuisi katsoa taakse, että on tiputtanut Heineen jo pihalle, niin se on ihan sama lähetkö ruudusta 33 tai 32 A-finaaliin, niin ajelisi tuossa
koska näköjään Tukiaisella vauhti riittää ihan hyvin, niin voisi kontrolloida vielä muutama minuutin. Mutta se, että pääsee A-finaaliin, niin se on jonkinlainen maineen palautus. Kyllä, kyllä se näin on. Tässä on kaikki kaverit oli eilen itse asiassa, tai kun katsotaan Kuisma siellä A-finaalissa taisi olla. Kyllä, Niko Kuisma oli A-finaali 10 eilen, eli tänään on lähtenyt vähän huonosti tämä päivä liikkeelle. Tukiainen siellä oli. Ja niin oli myös sitten Sallinen, muistaakseni Amanda Sallinen oli siellä myös, kyllä. Ei toi Sallinen tuota Tukiasta nyt karkuun kyllä päästä. Ei, ja pamottaa kilpailun nopeimman kierrosajan Amanda Sallinen siihen väliin ja hyvältä näyttää. 2 minuuttia vielä tätä B-finaalia jäljellä. Siinä voi tapahtua mitä vaan, paitsi että ajetaan Kuisma kiinni, koska hei, Kuisma tukea se ero on kaventunut. Se oli jo silleen, että Kuisma oli päässyt siihen kuuluisalle DSR-alueen ulkopuolelle. DSR-alueen, mutta sekunnin ulkopuolelle. Nythän on alle sekunnin päässä, eli siinä on nyt... Joo, Kuisma otetaan nyt kiinni, siinähän rupeaa vähän lipsumaan ja katsotaan, kun Kuisma tässä vähän tietää tilanteen, että... Ei ihan hyvä kierros tuossa. No ihan ok, solidi, ei tässä mitään hätää ole. Pitäisikö Heinen saada nyt jostain semmonen ihan mieletön itseluottamuspyrähdys tähän loppuun ja koittaa, että jos hän vielä pääsisi mukaan tähän taisteluun. Jos siellä tulee 3 taisteluun, niin sitten hänellä on pieni mahdollisuus päästä siihen. Älä anna nyt periksi tässä vaiheessa, et sä mua kuule, mutta näin mä haluaisin sen ajatella. Siellä on nimittäin minuutti aikaa tätä B-finaalia. 3 parasta lähtee siis tästä A-finaaliin. Ja mitä vaan voi tapahtua. Joo, hei kato, Kuisma on ajettu kiinni. No, on siinä vielä muutama auto, mutta ei se Kuisma meno nyt ihan, ei se karkuun tässä. Ehkä hän tietää tilanteen, katsotaan kun tuolta tulee, niin katsoako taakseen, että tietää tilanteen, että muutama kiekka tähän vielä ja homma on sitten siinä. Niin kuin Aleksi tiedät, niin helpompi ajaa koko aika kovaa, kun välillä koittaa ajaa vähän hiljempaa. Se on juuri näin. Sieltä rupeaa Iame mylly pinkumaan takana siinä korvassa, niin tästä näin se on nyt Kuismalta jälleen sitten pieniä virheitä siinä, niin Tukiainen lähestyy. Nyt tarkkaillaan, että heti kun Kuisma kurkkaa taaksepäin, niin tiedetään, että nyt se menee niin kuin nyt kato, sieltä tuli se kurkkaus, mitä puhuin. Joo, Aleksi Kaima on nyt Tukiainen haistaa verta vedessä. Kuisma on kohta kypsä hedelmä poimittavaksi. Joo, tässä on nyt sellainen tilanne, jossa kaverit hölmöilee, niin nyt saadaan ehkä jopa thrilleri tähän viimeisille kierroksille. Tästä niin kuin tyyntä ennen myrskyä, katsotaan. Sä sanoit, Aleksi, että siinä mitään väliä, että onko 34 vai 33, mutta on siinä. Last lap lukee siinä. Ja... ja nyt katsotaan, tuleeko last lapilla joku viimeisellä kierrolla joku Tukiaisen. Siellä on... varikolla sanottu, että nyt ei tuota mitään hölmöilyä. Nyt niin näytetty kaikki merkit, että kalva peukut ylös alas sivulle ja joka suuntaan tällä hetkellä. Kyllä siellä Kuisma kontrolloi, siinä mitään hätää. Tukiainen tulee siihen näyttämään, että homma toimii. Ja kyllä tämä taitaa olla tässä niin sanotusti taputeltu. Itsehän jos olisi 3 paikalle, syöksyisin vielä tuonne. Halusin ottaa joka lähdön voitto. Voisi olla niin, että... kaikki pois finaalista. Kun sä sanot, että 33 ja 34 se on ihan sama, niin mä kierroitko sut. Sä taistelisit. Ihan kammo ero. Nimenomaan. No näille ei ole. Kuisma Tukiainen, Sallinen lähtee ja päivä jatkuu ja muut voivat pikkuhiljaa hakea osallistumismitalin pois. Ja sitten sitä kautta lähteä katsomaan Italia-Englanti EM-finaaliottelua. Näin onneksi olkoon. Ja jos katsotaan tässä, Kuisma Tukiainen ja Sallinen tuli kolmistaan niin hienossa rauhassa, että ovat ansainneet tosissaankin tuo A-finaalipaikan.